Jes, hyvä. Joo, hyvä. Joo, kun se on hieno Pekka. Joo, hieno. Loistava. Hei, päästä irti siitä. Hei. Maan. Seiso. Maan. Seiso. Varastitko Kalle? Varastitko Kalle? Joo, sieltä tulee toinen. Hyvä. Pekka. Pekka. Sivu. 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 Jes, hyvä. Noin. Joo, hyvä. Noin, oli hieno. Maahan. Hieno. Maahan. Maahan. Hieno. Loistava. Jes, hyvä. Joo, hyvä. Hieno tyttö. On, se on hieno. Joo, no niin, hyvä. Joo, hyvä. Oi, eikö sua reenata? Eikö sua reenata? Voi ei.